on tota aamujäät takana. Mitäs tuolla aamujäällä teitte? No ei, otettiin ihan iisisti silleen, että eilen oli peliä aika myöhään, oltiin kotona, niin et ne tuli ketä halusi. Ja et vähän niin kuin jokainen otti oman valmistautumisen, niin mä päätin tulla jäälle ottaa vähän tuntumaan. Sopii itselle parhaiten. Mites toi eilinen peli Jukureita vastaan, niukka tappio 2-0 tuolta Mikkelistä, niin mites sä näit sen pelin sieltä penkin puolelta? Kyllä mun mielestä se näytti ihan hyvät pelit, että kyllä joukko pelasi hyvin muuten, mutta maalit jäi vaan uppumaan, siihen se 0 maalilla paha voittaa. Sulla on tänään pelivuoro, mites tommonen valmistautuminen illan peli eroaa siinä, kun tietää, että on siellä pelaamassa? No ei se mitenkään, tietysti on vähän aikaa siitä, kun viimeksi on pelannut, mutta tässä on hyvin reenattu ja kyllä musta tuntuu, että on niin kuin valmis, tekee ne omat hommat eikä mieti liikaa. Jokainen chanssi on mahdollisuus. Onko sulla ihan samanlaiset rutiinit kuitenkin sitten? Joo, mulla on ne omat jutut, että en mä niitä hirveästi muuta. Lähinnä se, että saa se tietyn rentouden, niin silloin menee yleensä parhaiten, ei turhaa studaile siellä. Mikäs sitten tälleen, kun lähdet tästä hallilta vielä pariksi tunniksi himaan, niin mitä sitten himassa valmistaudutaan illanotteluun? No yleensä mä otan siinä safkat ja käyn pikku käppäily ulkona ja sitten pienet päikkärit ja sitten hallille terävän. Näin tuossa jossain, taisi olla jossain NHL-uutisessa, että kitaran soittokulma vähän auttaa tuohon maalivahdin tekemiseen, niin sekin ilmeisesti kuuluu jonkunlaisiin rutiineihin. Joo, kyllä se on kuulunut aika kauan, eiköhän sekin siihen johonkin väliin saada mahtumaan. No, minkälaista peliä odotat tänään, peliitat vastassa? Voi olla, että tulee tiukka kamppailu, tai varmaan tuleekin, että voi saada hyvä vauhdikas peli ja väkeä paikalle. Niin ja tänään tosiaan ilmanen sisäänpääsy, kiekko laittaa kaulahuivilla, joten kaikki sitten tänään hallille vaan. Jep, kaikki häkki täytyy. Jes, kiitoksia. Kiitos.